Vielä kuukausi sitten mä käyttäydyin kuin robotti. Mä en tietänyt, miksi mä reagoin tiettyihin asioihin tietyllä tavalla. Miksi mä teen tiettyjä asioita, kun tulee joku stressaava tilanne. Miksi esimerkiksi mun poski alkaa punottaa, kun on joku semmonen väittelytilanne, sosiaalinen tilanne, missä on muita ihmisiä. Tai miksi mä vaikka suhtaudun negatiivisesti syyllisyyteen, miksi mä pelottaa se tunne. Ja nyt mä oon kirjoittanut ja miettinyt tosi paljon mun lapsuuden traumoja, arpia. Liikaa taustalla, mä pakko laittaa nää päälle. Toivottavasti ei kuulu tää video. Mut siis niin, mä oon miettinyt tosi syvällisesti ja avannut niitä mun lapsuuden traumoja, vaikeita aikoja. Mä oon jopa tehnyt semmosen trauma releasing hengitysharjoituksen. Ja mä oikeesti pillitin. Ne syvät tunteet oikeesti tuli esiin. Mä itkin varmaan puoli tuntia putkeen. Ja se ei ollut millään tavalla huono asia. Se oli tosi hyvä juttu, koska mä laukasin ne negatiiviset tunteet, mitkä oli jumissa, mitkä aiheutti mulle semmoista tosi syvää ahdistusta ja vaikeita unia, kun on vähän jotain stressaavia asioita. Esimerkiksi mulla on koeviikko nyt tällä hetkellä. Mulla on näitä preliminaarikokeita, eli harjoitusyökokeita. Ne on vähän stressannut. Sitten mulla on penkkarit tulossa ihan kohta ja abiristeily ja sitten on kirjoitukset ja kaikki juttuja tapahtumassa. Niin mä oon nukkunut aika huonosti tämän viimeiset 2 viikkoa. Mutta sen jälkeen kun mä tein sen trauma releasing hengitysharjoituksen, niin sen jälkeen mulla on tullut ihan hyviä yöunia. Ihan vaan sen takia, koska ne syvät tunteet on tullut ulos. Sen kautta kun mä oon kirjoittanut ja avannut, käsitellyt näitä mun traumoja, mä oon ymmärtänyt, miksi mä nukun niitä huonoja unia. Just, että miksi mä käyttäydyn silleen, kun mä käyttäydyn. Mä oon oppinut sen, että se en oo minä, joka pelkää sitä syyllisyyttä. Se en oo minä, joka pelkää sitä punastumista ja tuomitsemista, vaan se on se 7-vuotias minä, joka elää edelleen mun sisällä. Meillä kaikilla on lapsuuden traumoja. Ihan sama kuinka hyvään elämäntilanteeseen on syntynyt. Mulla on ollut koko elämäni ja kaikki hyvin. Mulla ei ollut minkäännäköistä köyhyyttä, ei minkäännäköisiä taloudellisia ongelmia tai mitään tommosta mun koko elämän aikana. Mä oon tosi siunattu siitä näkökulmasta. Mutta ne pienet jutut, että vanhemmat on stressaantuneista töistä ja sinne saattaa sanoa jotenkin ilkeästi tai ei ole saanut sitä tukea, sitä hyväksyntää, mitä olisi ehkä tarvinnut, koska ei se 5, 6, 7-vuotias minä tiennyt muusta. Ei sillä ollut mitään puolustautumismekanismeja tai omia systeemejä, miten parantaa omaa itsevarmuutta ja oloa, vaan se oli riippuvainen niistä muista, niistä läheisimmistä ihmisistä ja niiden mielipiteistä ja niiden tuesta. Ja se on ollut tosi epämukavaa, se on ollut tosi ahdistavaa kirjoittaa niistä tapahtumista, tehdä se hengitysharjoitus, itkeä. Se ei ole ollut hauskaa, mutta mä tiedän, että näiden kaikkien vaikeiden aikojen toisella puolella on mielenrauha. Nyt kun mä ymmärrän, miksi mä käyttäydyn sillä kun mä käyttäydyn, mä pystyn päättää periaatteessa siinä tilanteessa, kun tulisi semmoinen reaktio, että mä alkaisi ahdistaa joku tulevaisuuden tilanne, koska siihen liittyy se, että mä alkaisin syyttää itteeni jonkun tuomitsemisen kautta, niin mä pystyn ajatella sen silleen, että se on se nuori minä mun sisällä, joka pelkää sitä, en minä. Nyt aikuisena mä pystyn käsitellä ne, mä pystyn suojautumaan siltä, mulla on niitä mekanismeja. Ja kun mä ymmärrän ton, mua ei enää ahdista se niin paljon. Ja mä myös hyväksyn, mä ymmärrän sitä 7-vuotias minää. Ja mä oon lukenut tämmöstä Ryan Holidayn Stillness is the Key-kirjaa. Ja sen kautta mä just sain selville sen, että se en oo minä, vaan se on se lapsi, joka elää mun sisällä edelleen, joka ei oo saanut sitä tukea ja hyväksyntää, mitä se on tarvinnut. Ja nyt se tarvii vaan ison halin sulta, koska suurin osa peloista muodostuu jostain. Niitä tulee jostain kokemuksista. Ne ei vaan synny tyhjästä. Ja jos sä haluat oppia ymmärtää, mistä ne on tullut, miksi sä pelkäät niitä, miksi sä käyttäydyt, kun sä käyttäydyt, sun pitää oikeasti syventyä. Sun pitää katsoa oikeasti syvälle sun nuoruuteen, sun lapsuuteen, mikä olisi voinut tapahtua huonosti. Kysellä sun vanhemmilta, miten ne on kasvattanut sut, miten ne on reagoinut sun tunteeseen, miten ne on suhtautunut niihin ja silleen miettiä, että mistä ne voisi johtua, koska silloin sä ymmärrät. Ja se ymmärtäminen auttaa siihen, että sä pystyt irtautumaan niistä. Sun ei tarvitse jäädä kiinni. Sä voit hyväksyä ne ja määrittää sun käsitykset niistä asioista uudestaan. Sitten kans mä haluan kertoa semmoisen mindsetin, ja mä opin mun äitiltä. Ja mulla on ollut just sitä, että vähän sitä yliajatusta, että mä en riittäisi.
niin mun äiti sanoi siihen, että kukaan ei tiedä susta mitään muuta versiota kuin sä oikeesti oot. Kukaan muu ei tiedä niitä sun oletuksia, niitä standardeja, joita sä pistät itsellesi. Muut tietää vaan sen, joka sä oot omana ittenäs. Se, kenet sä näytät muille. Kukaan ei tiedä mitään muuta versio susta. Ja ne ei voi myöskään olettaa susta enempää. Ja jos ne olettaa, ne on vaan itse tyhmiä. Eli sä riität. Anna sille sun nuorelle itsellesi hyväksyntää, halaa sitä, rakasta sitä, oo kiitollinen siitä, että sä et oo syntynyt niillä sun peloilla, sä et oo syntynyt sillä ahdistuksella, vaan sä pystyt tehdä asialle jotain, sä voit ottaa vastuun ja muuttaa sun käsityksiä siitä asiasta. Toivon, että sä opit tästä videosta tai uutta, että tästä on jotain hyötyä sulle. Ja jos tälleen niinku sivuaineena sulla on jotain huonoja tapoja tai mitä ikinä, sulla on stressiä jostain asioista, joista sä haluat päästä eroon, niin tuolla alhaalla on semmonen gameplani. 4 viikon gameplani, suunnitelma, missä on videoita, opetuksia ja kaiken maailman juttuja. Saat se ilmaiseksi, se ei kustanna sulta mitään ja tuu kertoa sun tuloksista, jos sä oot kokeillut sitä. Muista myös tilaa kanava, tykkää videosta ja käy hakemaan myös mun IG haltuun, jos mä laitan sen kuvan tähän johonkin. Me nähdään seuraavassa. Näin.